Korkeavärähteiset nettisivut esimerkkisivu hierontapalveluille. Tästä näet selkeästi millainen ero on videolla ja stillikuvalla. Eli jommalla kummalla näistä sivusto aloitetaan. Ja olen myös luonut tänne ideoita, miten tuoda hierontapalvelun täsmätietoutta esille ja miten hieronta voi vaikuttaa. Täältä löytyy myös sitten 2 eri vaihtoehtoa alafuutterille. Joko tällainen kapeampi malli tai sitten leveämpi.